shook the angel and yow. I'm rising on the ground, rising out of the blue. And with all the strength I found, there's nothing I can't move. Yeah.
Pitääkö se vehettää? Mä katsin kuljaa vituttaa tämmöset saatanan tetsi. Niin mikä on vilki? Tommi tetsi hyvää vehettä. Septiksen tetsi huomaahan sen saatana kun vittu. Aprilia kestää. Siinä on yksi aprillipila aivan pillun palasena. No tämä vehe on kestänyt hyvin. Kymko, luotto peli. Ei ihan juokkoa. Oota, laitapä vielä. Kwangyang Motor Company, Kymko.